Jep, jep. Jep. Hän on täällä. Sua tahtoo kohdata, hän on täällä. Edessäsi Herramme, nyt ylistäen olemme. Kiitos kaikki valtias, kun olet täällä. Jumalamme toimii aina ajallaan. Herra, opetathan mua aina odottamaan sua, sillä tiedän avun saan ajallaan. Herrani, puhun nyt sinun tahdon kohdata. Puhun nyt, näet kaipaukseni, annan sulle itseni. Kuulit ennenkin sä mua, niin myös nyt. Näet kaipaukseni, annan sulle itseni. Kuulit ennenkin sä mua, niin myös nyt. Näet kaipaukseni, annan sulle itseni. Kuulit ennenkin sä mua, niin myös nyt. Amen. Joo, tervetuloa ystävä, ja rukoillaan tähän alkuun ja käsitellään tänään sitä valhehenkeä ja pyydetään, että Herra Jeesus tulee keskellemme mukaan tähän projektiin, prosessiin, minkä toivon, että alkaisi sinun elämässäsi. Kiitos rakas Jeesus, että saamme tässä hetkessä yhdessä kokoontua sinun nimessäsi, halleluja. Kiitos siitä, että sinun on voima, valta ja kunnia ja kirkkaus auttaa meitä ihmisiä täällä maan päällä, halleluja. Auta meitä, jotka olemme sidottuja. Auta meitä, jotka elämämme on rikottuja. Auta meitä, joiden elämän on vallannut pimeys, Jeesus rakas.
Kiitos, että tulet mukaamme tähän tilaisuuteen. Tulet mukaan tähän vuoropuheluun ihmisten kanssa, hallelujaa. Vastaat näiden rakkaiden rukouksiin, hallelujaa. Ja kiitos siitä, että saan paljastaa, hallelujaa. Vihollisen katalat juonet, hallelujaa. Kiitos, Pyhä Henki, että olet viisauteni, voimani, pehmeä auktoriteetti, hallelujaa, joka tuot minunkin kautta, halleluja, tietoa tälle kansalle, joka ehkä pimeydessäkin vaeltaa. Kiitos Jeesus siitä, että kaikki, jotka tämän kuuntelee ja katselee, saa olla siunattu ja kokea siellä kotona, missä ovat, Herra Jeesus, sinun nimessäsi, niin että Pyhä Henki on läsnä, halleluja. Kiitos siitä, että Isä, saan tässä hetkessä tuoda sieltä yhden Samin. Kiitos siitä, että kosketat hänen sydämentä ja elämäänsä. Ja tämä pradera kun marshala poktaboje. Syvä masennus, joo. Saa Samin elämän kohdalla väistyä. Ja kiitos, että Sami saa myös pelivälineitä tässä näissä käsittelyissä ja hänenkin elämään tulee tässä jotakin, hallelujaa. Saan siunata sinua Herra Jeesuksen nimeä ja julistaa myös hänen palvelijanaan sinulle kaikki sinun syntisi anteeksi annettu, hallelujaa. Kiitos Jeesus, että valaiset tämän miehen elämän nimesi tähden. Amen. Joo, tervetuloa vielä kerran ja valheen henki, ja tämähän oli se henki, joka on kaikista se ikävin ja vaikein ja eniten minullekin masennusta tuottanut. Ja niitä tappioita tuottanut. Ja mulle tuli tämmöinen vertauskuvakin mieleen, että on edessä panssarivaunu ja sitten yritän ampua, vesipyssyllä sitä. Lähteä sotimaan sitä panssarivaunua vastaan, niin on kuule tuntunut, kun vesihanhen selkään kuule mennyt joskus vähän asiat, mutta kun ei ole Jumalan aika ollut. Minä luotan aina siihen, ja me olemme elämässä paljon kerinyt nähdä sitä, kun Jumalan aika on, niin silloin tapahtuu. Silloin asiat menevät eteenpäin ja silloin ihmiset ovat vastaanottavaisia. Ja siellä sinun kanssasi jo Pyhä Henki valmistaa sinua kuulemaan sitten näitä asioita, mutta hei. Jokaisen tämmöisen videon alussa mä tuon omasta elämästä jonkun pätkän. Ja sillä tavalla, että se liittyisi myös sitten tähän itse aiheeseen. Ja milloin minun elämääni sieluvihollinen perkele astui. Milloin minä tein liito hänen kanssaan, koska katkeroiduin Jumalalle. Minulla oli lapsuudessa niin valtavan hienot kokemukset ja ihme parannuinkin ja oli herätyksen aikaa Rieksassa. Ja oli vakava kala-allergia ja yhden mummon kevyt rukous, semmoinen helppo rukous ja minä ihme parannuin. Kunnia Jumalalle. Se oli hengenvaarallinen allergia, hipasu ja ei ollut sitten enää monta minuuttia, oliko 20 minuuttia ennen kuin hengitystiet turposi tukkoon, niin sen takia oli vähän sitä alaikäisenä viritettyä mopoa, kerkii vähintäänkin sinne terveyskeskukseen mennä kai. Sitä nyt oli vähän muutenkin, mutta no. Mutta se, että käsitellään tällaista aihetta ja tiedätkö, tämä on mulle sillä tavalla raskas, kun olen nähnyt niin valtavan paljon tuhoutuneita ihmisten elämää ja kymmenien vuosien tuhlaamista ja sitä, että ei ole kukaan missään voinut kohdata näitä ihmisiä ja kertoa, hei, sulla on tämmöinen. Sulla on tämmöinen juttu sun elämään tullut. Että tietyt asiat toistuu ja ihmiset eivät yksinkertaisesti tiedä, mikä on vialla. Niin toivotaan nyt, että tänään kun tämä valhehengen käsittelee ja kerroo sinulle, mitä se todellisuudessa on, niin saisi tulla ymmärrystä. Ja sinä, jota nämä asiat ei vaivaa, mutta haluat sitä armolahjaa, niin kannattaa kuunnella. Tämä on nimittäin armolahja, joka tulee opettelulla. Joo. Ei silleen, että vaan laitetaan kädet pään päälle ja siunataan ja sanotaan, nyt on profeetia armolahja, tai nyt, niin kuin profeetia armolahja voi tulla, niin henkien tuntemisen armolahja ei tule muuta kuin ne pitää oppia tuntemaan. Pitää tietää niiden
tavat toimia ja se tässä on tarkoitus niin kuin mulla. Ja se, että kato, kun nyt on Suomessa sitten tämä 5 vuoden aika alkanut ja tämmöinen armon aika. Suomalaisia kohdataan voimallisesti, Jumalan taivas laskeutuu alas. Tulee ihmisten keskelle, hallelujaa. Ja sillä siellä rupeat kokemaan ja tuntemaankin sellaista siellä kotona, että taitaa olla niin, että se koskettaa myös sinua, halleluja, kunnia Jumalalle. Niin, tehdään tätä yhdessä ja taistellaan yhdessä. Ketään ei ole yksin jätetty pärjäämään. Joo. Taistellaan yhdessä ja minä olen muutenkin aina sitten käytettävissä, niin saa ottaa yhteyttä ja näin, että jos nämä asiat koskee ja voi jotenkin auttaa, niin ota rohkeasti vaan yhteyttä. Te kaikki olette niin Jumalan rakkaita kuin olla ja voi. Että ei tarvitse niin itseään siinä mielessä katsoa eikä pelätä mitään. Nämä asiat vaikka niin nyt tuonkin sitten rankkaa settiä ehkä, niin on kuitenkin, niin kuin näette minunkin oma elämä, niin tänä päivänä palvelee kuitenkin Jumalan valtakuntaa, vaikka se on mulle ollut joskus aivan hirvittävää helvettiä. Mutta mä tässä laulan ensimmäisen lauluni, minkä 32 vuotta sitten on tehnyt. Hullujen huoneilla. Joo. Hullujen huoneilla ja niin sinne minä sitten joudun, kun koko elämä alta vedettiin matto kerralla. Mutta kerron kohta sen ja menen sille aika nopeata vauhtia. Tämän oman näin ja lyhennetysti ja silleen vaan, että tulee pikkasen selville. Jumalan kunniaksi. Ole siunattu ja niin nyt tulee tämä ensimmäinen laulu ja varmaan laulu saattaa aika hyvinkin kertoa, että mistä on ollut kyse. Joo. Oho. Näin, otetaan tämä kitara täältä. Katson syvään kanjoniin, niin kuin katsoisin peiliin, näen siellä menneen elämäni. Se on piirretty kanjonin seiniin. Lähdin kapuamaan alaspäin, seinämä on jyrkkä, mutta niin on elämäin. Syvä että synkkää. Sitten jalkani lipesimään, tipahdin menneisyyteen. Tästä alkaa tarinani elämästä jäisyyteen. Hei, miksi minulle kävi näin? Täällä mietin keskellä yötä, roikun sillan kaiteella, ei mua pelottaa. Ei enää jaksaisi yrittää, soppaani hämmentää. Lasken kädet irti ja hyvää yötä. Ympärillä näen vaan harmaata mustaa, kun painajaisunta. Ympärillä näen vaan harmaata mustaa, kun painajaisunta. Hei, miksi minulle kävi näin? Täällä mietin keskellä yötä, roikun sillan kaiteella, ei mua pelottaa. Ei enää jaksaisi yrittää, soppaani hämmentää. Lasken kädet irti, hyvää yötä.
Oh, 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 oh. Joo. Ja siinä tapahtuu erikoinen hetki, niin kun tein tuota laulua, kun siinä oli tämmöinen potilas vierellä, tämmöinen mies, olisiko 40, 40 välissä, 30 ehkä enemmänkin, niin niin hänellä oli käynyt joku valtava trauma ja hän oli menettänyt puhekykynsä. Ja hän oli välillä aika aggressiivinenkin ja semmonen niin pikkasen pelottava kaveri. Mutta niin tätä laulua tapailin, se oli kitara tullut korjaamosta sinne puuhahuoneeseen ja niin kun tein tätä laulua, ja siinä tapailin sitä ja sanoja kirjoittelin ja näin, niin yhtäkkiä tämän kaverin silmät alkaa vuotamaan ja hän alkaa puhumaan. Joo. Nyt voi sanoa kunnia Jumalalle, mutta silloin se ei silti kyllä tuntunut. Mikään ei tuntunut elämässä siltä. Okei. 15-vuotiaana olen muuttanut niin kuin tuonne Helsinkiin, maalaispoika, kasvanut Lieksassa ja kerkesin vähän Juankoskellakin olla sitten 15 ikäisenä jo sinne sitten kaverin kanssa muutettiin Eduskuntatalon taakse sinne Museokatu 28, kun se nyt oli ja työsuhdeasunto ja pikkasen jäi itsellekin maksettavaa, mutta leijonanosa maksoi työnantaja SOK ja lihamestariksi opiskelemaan ja sen takia kun oli niin hyvä palkka siinä oppisopimuksella ja töihin ja koulua ja Kalliossa kauppista ja tällä tavalla näin aina palkka juoksi. Se tuli ne 501 leviksetkin, oli se ensimmäinen haave saada ja nekin sitten sai ostettua ensimmäisestä palkasta. Maalaispojat Karjalan murteella, niin siellä sitten Helsingissä, että mennäänkö myös poralla vai mennäänkö tösällä? Joo, kyllä. Understandääkö? Joo, niin sillä tavalla sitten 2 vuotta siinä reipasi ja just kun valmistuttiin, niin sitten SOK itse lopetti tämän koko lihamestaritittelin ja niin tuli ne valmislihapakkaukset. Joo. Niin pääsin niitä töitä käsitarannut tehdä ja sitten Keravalle niin tyttöystävän perässä sinne sitten ja Kerava Anttilaan töihin kodinsiustusosastolle. Ja silloin oli sitä lamaa sitten ja se oli sitä 90-luvun 80-luvun loppua ja 90-luvun taitetta ja jokainen muistaa sitten, kun on elänyt siihen aikaan, että mikä laman vuodet ne oli ja töissäkin vartijat sitten irtisanottiin ja mulle tuli sitten sekin vartiointitehtävä ja sitten sain juosta niitä varkaita kiinni montakin kertaa päivässä välillä ja kun oli iso tavaratalo ja oli arvotavaraakin siellä sitten myytiin ja näin, niin ei ollut näitä hälytyslaitteita niissä, ja se tiedettiin, niin se oli aika suosittu kohde sitten varkaille. Joo. Siellä on kyllä montaa actionia tapahtunut niissä hommissa ja kyllä töissä ja mä etenin sitten sillä lailla siellä, että kun osastopäällikkö lähti niin kun äitiyslomille pois, niin piti uusi osastopäällikkö saada ja mä kun olin sitten käynyt sitä kauppaopistoa siellä, niin oppinut ne tietokonejutut, niin varastolaskennat ja muut, niin aloin tekemään niitä sitten, kun ei alkanut kuulumaan sitä osastopäällikköä ja niin tuli se päivä, kun kutsuttiin sinne tavaratalon johtajan juttu sille ja luulin, että on ylittänyt valtuudet, että nyt tulee potkut, mutta ei, mulle tarjottiin sitten se osastopäällikön työ ja tuplaten palkka nousi ja markkinointi-instituutin sitten vuoden koulutukseen tämmöinen johtajakoulutus ja työnantajapuolet siitä maksaa itse sitten palkasta otetaan se toinen puoli pikkuhiljaa. Tällä tavalla näin. Mutta sitten kun mä jiutsua harrastin ja Tikkurilassa siellä urheiluhallissa
Risto Vänttärin johdolla ja Niinike toki Auvo siellä viihtyi. Niin mulla alkoi tulla sitten niin tämmöisiä niin kuin notkeus lähteä pois ja alkoi tulla niitä nivusvammaa, venähdyksiä ja tämmöisiä ongelmia ja jos jossain kohtaa sitten tämä Vänttäri sanoi, että Saku, että sun pitää niinku selvittää mikä sulla, että onko tämä joku virus tai joku, että nyt kannattaa pitää taukoa vähän reeneistä, että kun ne on kuitenkin ollut kohtuun rankkoja reenit ja niin edespäin, niin ettei tule niinku mitään vakavempaa. Joo, sitten alkoi säryt ja kuumeilut ja paniikkihäiriöt ja älytön väsyminen. Siis ihan tolkuton väsyminen. Joo, ja tämmöinen narkolepsia-tyyppinen nukahtelu ja nukahtelin työpaikallakin ja tuli vaaratilanteita siellä sitten. Että törmää työllä rukilla pakettiautonkin ja sitten tuli sellainen viimeinen juttu, että kun mä olin hakemassa asiakkaalle peittoja jotain sieltä tämmöisestä häkistä ja sinne piti kurottautua pohjalle sitten ottamaan, niin nukahin siihen sitten. Ja siitä me löydettiin ja olin aika huonossa hapeessa jo rotkottanut siinä. Joo, niin tällä tavalla mulla sitten tuli joku tämmöinen sairaus minun elämääni ja mä irtisanoin itteni töistä. Se oli iso virhe. Mä en tiennyt mistään karensseista enkä mistään jutuista ja eihän mulla ollut vielä diagnosoitukaan mitään. Mutta mä ajattelin, että ne voi palkata sitten mun tilalle, että jos meidän sairaslomalle, niin ei voi palkata ketään mun tilalle. Ja olin vähän liian tunnollinen siinä ja olisin ollut hyvä käyttää niitä työnantaja lääkäripalveluita, kun sitten joutua aivan tyhjän päälle, vein itteni tämmöisellä päätöksellä ja karensseihin ja kaikki. Juu. Ja tällä tavalla elämä lähti murenemaan ja sitten ennen tätäkin päätöstä niin oli mulla sellainenkin aamu saattoi olla, että mä en herännyt, vaikka olin pitkään nukkunut, niin en päässyt hereille, että nyt tiedän, että se on siitä ollut, kun mä yritän miettiä, että mitä mä teen, miten mennään sinne töihin ja mitä mä sanon, mitä mä teen siellä töissä, että ei aivot toiminut. Ja sitten yhtäkkiä herää seuraavan kerran illalla. Ja äkkiä sitten töihin soittamaan ja pyytää anteeksi, että mä en tiedä mikä mulla on. Että tuli kaikkia tällaisia juttuja, rupesi tulemaan niin kuin vyörymällä päälle ja elämä otettiin pois. Ja sitten lääkäriin ja sanoin, että mun täytyy päästä nukkuun jonnekin niin kuin valvontaan. Että musta tuntuu, että mä en tiedä mitä tapahtuu enää. Ja mut laitettiin sitten sinne, sain lähetteen sinne, PS Rekola oli juuri valmistunut ihan uusi sairaala ja sinne sitten mielenterveyspuolelle nukkumaan ja yli 3 viikkoa nukuin putkeen. Narkoosissa vaan heräsin. Ja otettiin verikokeita kaikkea, että syönkö jotain nukuttavia tai tämmöisiä näin eikä mitään ollut. Ja sitten vaan ymmärrettiin, että mulla on joku sairaus. Ja sitten mä tervehdyin siitä sitten sen unijakson jälkeen ja tein tuon laulun ja siellä oli ihan jees tyyppejä kaikkiin, se oli taiteilijoita ja vaikka mitä tämmöistä, että oli ihan mukava olla, mutta sitten sanoi psykiatri mulle, että mun pitäisi lähteä niin kuin kotiutumaan, että mulla ei ole mitään psyykkistä juttua, että ennemmin jos näin, että tuun kuntoon, niin kannattaa hakeutua alalle, että hän suosittelee. Sitten hän kirjoitti mulle hyvät lausunnot ja sitten niin kuin nämä rahahuolet välittömästi lakkas ja sain asunnon sitten halvemman asunnon ja näin. Ihan uuden asunnon. Joo, oli ensimmäinen asukas siinä asunnossa. Keravan Saviolta. No okei, sitten mä sitä ajattelin, että onkohan mä tullut terveeksi ja kaikki oli niin kuin ihan ok, että se notkeus oli niin kuin, sitten mä ajattelin, että sen saa hommattua takaisin ja tälleen. Mutta sitten mä ajattelin, että mun pitää jotain niin kuin tehdä tässä kohtaa, että lähdenkö opiskelemaan vai mitä teen ai niin joo, sellainen pitää joo, kato, tässä tarvitaan pyhää henkeä. On joku tärkeä asia, mikä mennä unohtuu kertomatta.
Niin sitten kun mä tulin sieltä mielisairaalasta, niin mä ajattelin sitten, että tyttöystäväni, jonka kanssa olin ystävä tänäkin päivänä, että ei kannata näistä välittää niin näistä asioista, mitä nyt puhun. Ne oli sen ajan asioita. Niin olin sitten, ajattelin, että yllätän hänet ja kävin sitten pankista osuuspankista rahaa nostamassa ja tuulikaapissa on tulossa sieltä pankista, niin sitten näen 2 ihmistä siellä tien toisella puolella naureskelee ja niillä on hauskaa, ne kulkee ja tämä toinen oli sitten tämä mun tyttöystävä toisen miehen kanssa siellä ja mä tipahdin niin tosin tuulikaapissa lattialle, että se oli niin kova tälli siinä hetkessä, joo. Meninkin viinakauppaan, ostin Sivasrekal pullon ja sitten mä en tänä päivänä muista sitä, että mulla on joku lääkäri määrännyt niin kuin 100 kappaletta 10 milligramman diapameja. Ja menin kotiin ja sitten hommasin itteni siellä yksinäisyyteen ja vetelin nuo ikkunoihin noin jätesäkit pimeyteen sinne ja kynttilöitä ja näin ja sitten oli jossain kohtaa yö jo menossa jotain 1 aikaa yöllä ja sitten laitoin soimaan stereon, niin kuin soitti samaan laulua niin kuin November Rain, Guns N' Rosesin tää syyskuun sadetta, ja putkeen vaan sitä samaa laulua ja sitten mä olin nämä listat purkanut, ne kypykät sieltä, niin lattialle siihen matolle, valkoinen matto ja kaikki se 100 kappaletta oli siinä tabletteina ja sitten mulla oli täällä viskipullo ja aloin siinä sitten napsiin niitä diapameja ja viskiä perään, niin kohta soi puhelin. Mitä kukaan yöllä soittaa lankapuhelin ja äiti täällä, mitä poika teet? No vähän tässä kaljaa ottanut ja ei tässä mitään. No eikö tässä mitään, ei Jumala herättele tähän aikaan yöllä ja sitten kaikki on ihan ok. Ja on kai me sitten kertonut siinä vähän, että nyt on käynyt näin, että on sairastunut ja työt loppu ja kaikkea näin. Ja varmaan avautunut siinä sitten ja äiti on sitten nukuttanut meidät sitten siihen, kun heräsi aamulla, niin oli oksennusta siinä ja vaahtoa ja se litran Sivasekaspulla oli kaatunut niiden diapamien päälle ja se oli värjäytynyt se matto siniseksi niin isolta alueelta ja jäin sillä tavalla henkiin. Ja myöhemmissä jaksossa voin kertoa sitten lisää näitä, kun äiti on puuttunut asioihin, että tässä ollaan elossa. Joo. Ja terveiset vaan äitille sinne. Täällä maan päällä edelleen ollaan ja näin. Joo. Niin mä lähdin sitten armeijaan. Eli mä sain selville, että urheilujoukot on Parolan Nummessa. Sieltä tullaan sotilaspoliisiksi ja siitä on suora reitti poliisikouluun. Mä että tässä se on. Mutta sitten selvisi, että siinä olikin todella vaikea päästä. Ja no, mä sitten menin Niinikedon ja Vänttärin Juttuselle ja kerroin, että mulla olisi tämmöinen tavoite ja voisiko suosituksia vähän kirjoitella. No tottahan toki ja sitten sain hyvät suositukset ja minähän pääsin sinne sitten. Ja mullahan oli kova kuntoon pitkän matkan juoksija ollut ja näin. Sitten sinne ja armeija alkoi ja oli tosi kiva. Olin kunnossa ja oli tosi mukava ja siellähän jutsua justiinsa käytetään myöskin niin sitä opiskellaan siellä, että se on sitten se poliisitekniikka myöskin ja sotapoliisitekniikka ja sain siellä olla sitten sillä puolella, mutta se, että oli kaikki jees muutaman kuukauden siinä ja just kun alkaa niin kuin loppuaikaa lähestyä semmoinen niin kuin kuukausi alkaisi olla niin kuin enää sitä vähän rajumpaa settiä jäljellä ja sitten alkaa vartioinnit ja helpottaa niin kuin kerralla kuukausiksi, sitten on se lapileeri siellä joskus niin kuin kuukausien päästä ainut. Mutta kuume alkoi nousta ja jäseniä särkeä ja mä kuumeessa tärisin yöt siellä niin punkassa ja sitten apteekista ostin näitä panadoleja, puranoita ja niitä napsin sitten ja salaa, niin kuin, että kukaan ei näe. Ja salaa kuumeilin ja että mä menen väkisin tämän läpi. Mä oon ihan viittavaille niin kuin valmis niin kuin tää fyysinen rasite, että sitten helpottaa.
Joo, ja niin ja näinhän se oli. Ihan viimeisiä juttuja, niin Nassenamari-harjoitus, rinneharjoitus. Se oli se viimeinen muistikuva ja sinne sydän pysähtyi. Joo. Heräsin sitten reilun 2 viikon päästä sotilassairaalassa, oli pidetty nukutettuna sitten niin sen aikaa ja niin vakava sydänlihastulehdus. Joo, todella vakava, juu. Ja niin elämä oli katkolla siinä kohtaa jo sitten ekan kerran, niin kuin ei omasta tahdosta sillä kertaa. Joo, ja ihan tässä niin kuin viime metreillä sitten taas tämäkin katkesi. Eipä tarvinnut poliisikouluun mennä. Joo. Ja vielä ajattelin, että menen rikospuolelle, että jos mulla on jotain niin kuin, tulee niin kuin tämmöistä fyysistä juttua niin kuin pysyvämmin, niin sitten sille puolelle. Mutta ei. Ja sanoin niin lääkärin majuri, että ei me voida ottaa mitään riskiä, että tänne tullaan kuolemaan, että vaikka sanoo, että me voin kuoria perunoita loppua ja kaikkihan on jo niin kuin, vähän niin kuin suoritettu. Ei auttanut maitojunalla kotiin. Joo. Mutta niin en tästä enempää jatka. Mä näen tuossa, että puoli tuntia on mennyt ja tämmönen niin elämän murroskohta ja mulla oli se työmaailmassa kaikki todella hyvin menestyi ja sain kaikkia niin palvelujuttuja, voitin niin kuin työntekijänä ja niin hymypatsaita ja somistusjuttuja ja kaikkea. Kaikki oli niin kuin hauskaa mukavaa, mutta sitten se mukava vaan yhtäkkiä loppu. Silloin mä sanoin sitten, että että mä lähden perkeleen kanssa, että Jumala, sä oot tehnyt tän mulle. Joo. Ja niin olin vähän hölmö, mutta että katkeruus pääsi niin lujaa tulee elämään, että se sitten tuli niin kuin tykin suusta. Joo. Ja niin tästä niin kuin lähti mulle sitten opettelu niin kuin sillä tavalla, mitä henkivallat on ja jatkossa kerron ja jossain vaiheessa on rahaakin tehnyt niille. Joo, mutta en nyt jatka siitä. Nyt mennään siihen valheen henkeen. Mutta mä tässä välissä laulan sitten toisen laulun ja käytän taustaa. Mulla on nyt tilanne käsissä, että mulla oli äskenkin vähän vaikea soittaa kitaraa. Mutta niin pitää nyt antaa olla levossa noitten kyynärtaipeitteen, että kun mulla on mennyt, kun mä niin sain tämän videon jutut tässä kohille, että musiikki soisi sopivasti ja kaikkea piti paljon testejä tehdä, niin mulla tässä meni testejä tehdessä niin aika monta tuntia, että toivotaan, että nämä nyt on suurin piirtein kohillaan ja siitä ne sitten hioutuu paremmaksi ja saa sitten parempia ideoita tehdä, mutta tässä se on ihan hyvä alku ja lähdetään käsittelemään sitten valheen henkeä. Mutta sellainen laulu, kun Sen tähden minun sydämeni iloitsee, eli tämä on niin kuin lapsuudesta lastenkuoro, mihin mä olin liian pieni vielä, niin en päässyt, mutta tämä moniääninen kuorolaulu tätä laulua. Ja näähän on tehty tämäkin laulu kitaralle. Mulla on toi itsestään soiva kitara, josta mä tuun kertomaan sitten ja näyttää sen, mutta en näytä nyt, mutta tämäkin laulu on ihan sitä varten tehty, tämä on soinut siellä kitarastakin ulos tämä laulu aika monta kertaa. Mutta sen tähden minun sydämeni iloitsee. Joo. Ui, mikä ääni lähtee. Mistähän tuo? Sen tähden minun sydämeni iloitsee. Sen tähden minun sieluni riemuitsee. Sinä neuvot minulle elämän tien. Kuljetat minua ja perille vie. Sen tähden minun sydämeni iloitsee. Iloa paljon kasvojesi edessä. Ihanutta Herran oikeassa kädessä. Sinä neuvot minulle elämän tien. Kuljetat minua ja perille vie. Sen tähden minun sydämeni iloitsee.
tähden minun sydämeni iloitsee. Sen tähden minun sieluni riemuitsee. Aamen, halleluja. Sen tähden minun sydämeni iloitsee. Ilo on paljon kasvojesi edessä. Ihanutta Herran oikeassa kädessä. Oh, oh. Aamen, halleluja. Sen tähden minun sydämeni iloitsee. Niin hyvä Herrani on, aamen, halleluja. Sen tähden minun sydämeni iloitsee. Aamen, halleluja. Sen tähden minun sydämeni iloitsee. Amen, amen. Piti laittaa mikkiä vähän pienemmälle, toivottavasti ei tullut liian lujaa. Mutta unohdin sen. Se nyt vähän unohtui liian lujalle. Joo. Ja nyt me mennään Jumalan sanaa. Aloitetaan. Pohjustetaan. Mä täältä luen pienen pätkän, että missä tulee se valhehenki myös esiin. Valhehenki on uskontojen kuningasten kuningas myös. Ja valhehenki on muiden henkien demonien kontrollihenki. Se kontrolloi muut henkivallat ja demonit ja käyttää niitä. Ja henkivalta on, valheen henkivalta on todella hankala kysymys. Mutta mä luen Jumalan sanasta. Täältä nyt pätkän. Ollaan siunattuja. Mutta israelilaiset tekivät sitä, mikä oli paha Herran silmissä, ja Herra antoi heidät midianaisten käsin 7 vuodeksi. Ja tätä ennen oli ollut 40 vuoden rauhan aika, kun palveltiin elävää Jumalaa. Oltiin hänelle ystävä ja kaveri. Joo. Ja sitten kun alettiin tekemään jotain muuta, niin sittenpä rauhankin aika rupesi loppumaan. Ja Israel sai tuntea Midianin käsien voimaa, ja israeliset tekivät suojaksensa Midianille vastaan ne onkalot, jotka ovat vuoristoissa ja luolat ja vuorilinnat. Niin ne on edelleenkin siellä, nämä luolat, näkyvillä, terve menoa katsomaan. He leiriytyivät heitä vastaan, hävittivät maan sadon aina Gaasaa myöten, eivätkä jättäneet mitään elintarpeita Israelin, eivätkä myöskään lampaita, nautakarjaa, eivätkä aaseja. Gaasaa myöten. Sillä he lähtivät liikkeelle laumoineen telttoineen. He tulivat monilukuisina kuin heinäsirkat. Heillä ja heidän kameleillaan ei ollut määrää. Ja he tulivat maahan sitä hävittämään. Niin Israel joutui suureen kurjuuteen midianilaisten tähden, ja israeliset huusivat Herraa. Tämä on siis Tuomarien kirja 6. luku. Kun israeliset huusivat Herraa Midianin tähden, lähetti Herra israelisten luo profeetan, joka sanoi heille, näin sanoo Herra, Israelin Jumala, minä johdatin teidät Egyptistä, vein teidät pois orjuuden pesästä. Minä pelastin teidät egyptiläisten käsistä ja kaikkien teidän sortajianne käsistä. Minä karkoitin heidät teidän tieltänne, annoin teille heidän maansa. Ja minä sanoin teille, minä olen Herra, teidän Jumalanne, älkää peljätkö amorilaisten jumalia, joiden maassa te asutte, mutta te ette kuulleet minun ääntäni. Ja tässä kohtaa, kun sanotaan, että älkää peljätkö amorilaisten jumalia. Kun sanotaan, että on yksi Jumala, jota tulisi pelätä, elävä Jumala. Ja se pelko on erilaista, mutta tämä pelko on sitä, kun me pelkäämme oikeasti. Tässä tarkoittaa sitä pelkoa.
että ei pidä pelätä sitä. Joo. Mutta nämä ihmiset oli laittomuuden ihmisiä sen tähden, koska heillä ei ollut lakia. Heillä oli vaan sellainen sääntö, että voimakkaan jää elo. Ja vähän niin kuin vedenpaisumuksen ihmiset ennen vedenpaisumusta niin olivat pahempia kuin eläimet. Ja nyt kun juutalaiskansaa tuotiin erämaa halki, niin oli kyse siitä, että ihmiskuntaan, tälle maapallolle tuotiin laki. Ja se laki synnytti ihmisille oman tunnon. Ja Jumala oli asettanut ihmisiin oman tunnon, se vaati tämän lain tulemisen ja ihmisille syntyi sitä kautta oma tunto. Meitäkään ei olisi, jolle lakia olisi tuotu tähän maailmaan ja tullut. Jos olisi pystytty estämään, sitä yritettiin estää viimeisiä asti, koska perkelehän ei tykkää siitä. Joo. Ja nyt vastassa olevat ihmiset siellä, kun Israelin kansa kulki, niin ei heillä ollut mitään lakia. Ei heidän kanssa voinut mitään neuvotella, ei ollut mahdollisuutta tällaisille asioille ollenkaan, koska laki oli vasta tulossa maailmaan ja se tuli tämän valitun kansan kautta. Ja meillä on tänä päivänä laki, meillä on tuolla niin esivaltaa, poliisia ja näin. Ja me tiedetään, että mitä on koetaan ylinopeutta ja näin. Kaikki perustuu siihen, että silloin tuotiin laki. 10 käskyä niin edespäin, sieltä se lähtee. No, mutta niin kannattaa ymmärtää tästä vanhasta liitosta se, ketä oli vastassa ja miksi se oli yhtä taistelua koko ajan. Siellä oli sellainenkin esimerkki, että pyysivät tietää, että sä oot saanut kulkea vieraiden kansojen läpi. Ja maksaneet vielä siitä. Ei käynyt. Piti taistella kuolemaan saakka. Joo, ei käynyt. Ei mitään. Ei ole mitään sellaista maailmaa silloin ollut olemassa. Joo. Vahvi jäi eloon. Sitä se oli. Kyllä. Ja näin, kunnes laki saavutti kansat. Ja kun laki oli saavuttanut kansat, niin oli mahdollista Jeesuksen tulla. Nimittäin ilman lakia ei ole syntiäkään. Ja ei ole mitään anteeksi annettavaa. Joo. No, tässä lyhyesti siihen. Mutta, ja minä sanon teille, minä olen Herra teidän Jumalanne, älkää peljätkö amorilaisten jumalia, joiden maassa te asutte, mutta te ette kuulleet minun ääntäni. Ja Herran enkeli tuli ja istui Ofran tammen alle, joka oli abesseerilaisen Jooan oma, juuri kun tämän poika Gideon oli puimassa nisuja viinikuurnassa. Viinikuurnassa puimassa nisuja. Korjatakseen ne talteen midianilaisilta. Ja Herran enkeli ilmestyi hänelle ja sanoi hänelle, Herra olkoon sinun kanssasi sinä sotaurho. Eikö aika ihanasti sanottu? Gideon sinä sotaurho. Ystävänä siellä sinä sotaurho. Kuuntelepa, missä asemassa Gideon oli. Niin Gideon vastasi hänelle, oi Herrani, jos Herra on meidän kanssamme, miksi sitten kaikki tämä on meitä kohdannut? Missä ovat kaikki hänen ihmiset tekoonsa, joista isämme ovat meille kertoneet? Herra on johdattanut meidät tänne Egyptistä, mutta nyt Herra on hyljännyt meidät ja antanut meidät Midianin kouriin. Silloin Herra kääntyi häneen ja sanoi, mene tässä voimassasi ja vapauta Israelin Midianin kourista, minä lähetän sinut. Oi. Joo. Hän vastasi hänelle, Gideon vastasi, oi Herra, millä minä vapautan Israelin? Minun sukuni on heikoin Manassessa ja minä itse olen kaikkein vähäisin isäni perheessä. Oi sinä sotaurho. Joo. Minä yritän olla saarnaamatta. Mutta hän sanoi hänelle, jos olen saanut armon sinun silmisi edessä, niin osoita minulle tunnusteolla, että sinä itse olet puhunut minun kanssani. Eli Herran enkeli, hän on Herra Jeesus ollut tässä tapauksessa. Joo. Ja
Ja sitten tulee tämä uhraaminen tässä. Ja Herra enkeli ojensi sauvan, joka hänellä oli kädessä ja kosketti sen kärjellä lihaa ja happamattomia leipiä, niin kalliosta nousi tuli ja se kulutti lihan happamattomat leivät ja Herran enkeli katosi hänen silmistään. Ja sitten niin Gideon näki, että se on Herran enkeli, sanoi Gideon, voi minua, Herra, Herra, kun olen nähnyt Herran enkelin kasvoista kasvoihin. Mutta Herra sanoi hänelle, rauha sinulle, älä pelkää, sinä et kuole. Ja sitten tämä hyvin tärkeä asia liittyen valhehenkeen. Ja sinä yönä Herra sanoi hänelle, ota härkä, joka isälläsi on, ja toinen 7-vuotias härkä, ja hajoita Baalin alttari, joka isälläsi on, ja hakkaa maahan Asera-karsitko, jonka on sen vieressä. Ja rakenna ladotuista kivistä alttari Herralle, Jumalallesi, tämän vuoden kukkulan laille, ota sitten se toinen härkä, uhra se polttuuriksi halkojen päällä, jotka saat hakkaamastasi Asera-karsikosta. Tämä epäjumalan alttari, Baal-jumalan alttari. Ja nyt niin Gideonin isä on joutunut tilanteeseen, kun midinialaiset on vallanneet paikat ja vainosi heitä koko ajan. Että heidän Jumala tuli otettua. Se tuli pelon tähden otettua, lepyttääkseen heitä. Ja heidän Jumala niin kuin määritti asioita. Joo. Eli niin kuin luettiin, niin karvot oli olosuhteet. Ja sen tähden hän siellä, Gideon oli siellä viinikurnassa niitä puimaäkeitä puimassa, niin koska oli piilossa midinialaisilta. Joo. Niin piilon tekemään, että saisivat edes itse jotakin pitää. Kyllä. Ja niin sitten niin Gideon voittaa nämä ja vapauttaa niin edespäin. Ei mennä niihin nyt sitten sen enempää. Ja mulla ei ole mitään muistilappuja, tai on yksi, ja käytän sen nyt niin kuin näihin ihan yleisesti henkivaltoihin ajateltuna, niin tässä lukee pitäisi tällä tavalla, että karhu ja marjastajat. Ei niin ole tosiaan, niin kaikki tulee tässä vapaasti niin tästä nupetista. Niin tämä niin valhehenki, niin tämä on kaikista vaikein näistä henkivalloista. Se on se henkivalta, josta Jeesus sanoi, että tarvii paastota, kun siitä vapautetaan ihmistä. Että pitää olla paastoa alla. Ja se oli niin kuin kaikkien henkivaltojen äiti. Ja se on siitä niin inhottava, kun se menee ihmiseen, niin se, sanotaanko se indioivioituu, niin se menee niin ihmiseen ja ihmisen persoonaan, se mukautuu siihen ihmiseen ja tuo oman mausteensa siihen persoonaan sitten. Joo. Ja vaikka asioissa ulkoista häirintääkin, niin ihmisille käy vähän samalla tavalla. Joo. Ja se käskyttää sitten niin haurauden henget, se käskyttää sitten tietäjähenget ja niin edespäin. Joo. Ja nyt jos ajatellaan, että on ollut tämmöistä niin kuin vapautustilanteita, niin se jää aina viimeisenä. Ja se saattaa viedä niin huomattavasti enempi aikaa kuin ne vaikka 3 muuta. Joo. Että se paljastuu ihmisiltä, mutta en niistä sen enempää. Mutta se, että mitä se tekee ihmisessä. Joo. Tietysti kaikki riippuu ihmisen persoonasta myös. Onko akateemisesti koulutettu, onko enemmän käytännön ihminen ja ihan yhtä lailla pitää muistaa, ihminen ei ole niin kuin paha. Ei paha mieleltä. Ei nämä liity sellaisiin asioihin ollenkaan. Eikä välttämättä muutukaan niin kuin pahan tekijäksi todellakaan. Joo, ei.
Päinvastoin ehkä. Ja sitten tämä valhehenki niin antaa kovan hengellisen kokemuksen ihmiselle, joka oli uskossa. Ja antaa kovan hengellisen kokemuksen, sitten se laittaa demonin esittämään Jeesusta vielä. Eihän käy mikään demoni vai. Esittämään Jeesusta. Ja nämä pystyy niin kuin todella tekemään ihmeitä. Niin kuin Raamatusta näimme siellä, kun Mooses meni Faaraon tykö, niin kuinka paljon nämä tietäjät teki ihmeitä. Joo. Ja saa tulenkin lankeamaan taivaasta ja niin edespäin. Vielä tässä näissä lopuajoissa. Ja pyrkii aina jäljittelemään elävää Jumalaa aina ja Jeesusta jäljittelemään. Joo. Ja nyt kun uskontoja on maailmassa, niin valheen henki on se niiden uskontojen Jumala. Ja se sopivasti käyttää sitten niissä uskonnoissa eri näitä henkivaltoja demoneita, niin kuin hyväksi näkee. Joo. Ja sen tähden niissäkin kuvioissa tapahtuu ihmeitä. Joo. Ja niin kuin sanoit, on rahaa tehnyt joskus myös jossain elämäntilanteessa itsekin, niin se perustuu niin kuin ihmeisiin. Joo. Mutta kerron niistä joskus, en nyt. Ja se, että kun se menee ihmiseen niin siihen persoonaan, se mukautuu siihen persoonaan. Ja se ei taho näkyä sitten millään sieltä niin kuin ulkoisesti millään tavalla. Mutta sitten taas hedelmistä kyllä näkyy. Ja niin kuin Jeesus sanoikin, että kannattaa hedelmiä aina katsoa, niin näinhän se on. Ja sitten on sellainen asia kuin silmät, mutta mä olin päättänyt, että mä en kerro, mitä silmiin liittyy. Nimittäin siitä voisi seurata niin kuin väärissä käsissä vääriä asioita ja vääriä kuvitelmia ja kaikkea. Et jotain on semmoisia, että ei kannata tälleen näissä videoissa tuoda. Mutta mulla itselläni, kun silloin uudesti synnyin, reilu 24 vuotta, tulee 25 vuotta juuri, niin aamulla menin katsomaan peiliä ensimmäisenä. Ja huomasin, että äitin poika on tullut takaisin. Okei, sen verran. Mutta tämä valhehengen kantaja niin saa hengellisen kokemuksen. Ja se kokemus on voimakas. Ja se on hurmoksellinen. Joo. Ja siihen hurmoksellisuuden se käyttää tietäjähenkeä. Tietäjähenki oli semmoinen, että se pystyy jäädyttämään tilanteita, antaa hurmoksellisia tilanteita. Se hallitsee tilat sen lisäksi, että antaa tietoa. Joo. Ja sitten juuri tätä tietäjähenkeä käytetään puristamaan tätä ihmistä, jäädyttämään tilanteita, tekemään todella hankalia olotiloja, ahdistuksia. Ja juuri niin kuin ennen sitä vapauden sitä kokemista, semmoista niin kuin valaistumista, tällaista hengellistä vahvaa kokemusta, niin sillä vielä voimistetaan sitä, että se loppuu se, niin ahdistus ja tilalle tulee niin kuin valtava hieno kokemus ja sitten Jeesuksena esiintyy demoni siinä. Ja ihminen ihan vilpittömästi luulee olevansa uskossa. Siis oikeasti vilpittömästi. Ja tämä ei liity mitenkään viisauteen eikä tyhmyyteen. Ei todellakaan. Että mietipä omalle kohdalle, niin kun, jos oot näistä todellakin vapaa, niin että miten tämmöinen, kun ne on voimia ja tuntuu hyvältä. Eli silloin. Ja ihan siitä vaan johtopäätökset, kuinka paljon maailmassa on myöskin niin kuin uskontoja. Joo, niin siitä voi niin kuin vetää johtopäätöksiä, että mitä on valhehenki. Kyllä on aika kunkku, joo, ja kuningas. Joo. Omassa sarjassa. Ja todella viisas. Ei pärjää ihminen. Joo. Ja nyt kun se on sitten, ja pitää muistaa, että kun on ulkoinen, pystytään ulkoisesti häiritsemään ihmistä, kun reitti on vaan vapaa. Niin tapahtuu näitä samoja asioita, mitä mä kerron nyt, niin kuin ihmistä, joka kantaa tämmöistä
henkivaltaa. Niin se, minkä se tekee sille ihmisen persoonalle, niin se rupeaa niin kuin ylentämään ihmistä. Se ihminen kokee olevansa muita viisaampi. Se ymmärtää enemmän kuin muut. Ja jopa pelastuksenkin saattaa jossain kohti vaan tietää, kuinka pelastutaan. Se saattaa kertoa niin kuin jonkun asian, että vaatii, että ihminen pelastuakseen sellaisen asian, mikä ei ole enää totta. Niin vaikka maanmuotoseikan. Mä pitkään mietin, että otanko mä, tietenkin mä otan tämän asian. Ja pitää muistaa, että maanmuotoseikkoja niin voi sitä mieltä olla vähän muutenkin, mutta kannattaapa miettiä omaa elämää. Joo. Että näillä valhehenkien niin vaivamilla ihmisillä on kaiken näköisiä luulevaisuuksia ja kuvitelmia. Ja ne tulee niin kuin se ihmisen sisältä päin ulos. Tuo se henki, eli se niin korottaa sen ihmisen ja antaa sille varmuuden ja semmoisen auktoriteetin, valheauktoriteetti. Ja riippuu just missä asemassa noin muuten on sitten vielä, niin se näkyy sitten, niin jos on merkittävässä asemassa ihminen, niin se alkaa siellä sitten puhastelemaan. Joo. Ja sitten se on sitä, että olla aina oikeassa. Ja ollaan aina oltu oikeassa ja ollaan aina oikeassa, eikä ole koskaan väärässä. Sellaista mahdollisuutta olla väärässä niin ei ole. Joo. Ja se kun tässä maailmassa on paljon valheita, oikeasti niitä, ja näin, hyvinkin paljon, ja sanotaan niin kuin lopun ajassa, että perkeleen on vielä lisää valtaa. Joo. Että näkyisi, kuka palvelee, kuka ei. Että se harmaa mössö lähtee sitä välistä pois. Ja hei, tää on sitä aikaa. Kannattaa oikeasti miettiä. Ja se, että tämmöinen ihminen, niin niillä on aika lailla samat asiat aina. Yksi on, että Raamattu on väärennetty. Enemmän kuin oikeasti on väärennetty. Monesti Paavali on eksyttäjä. Ja niin edespäin. Ja sitten, että Jeesuksen seuraajat on niin kuin aina eksyksissä. Joo. Seurakunnat on eksyksissä, ei sinne voi mennä. Ja tälle vihollinen saa sen, ettei vaan kertakin totuus pääsi missään kohtaa selviytymään, niin kapaloi sen ihmisen. Joo. Ja sitten löytävät samankaltaiset toisensa. Joo. Ja sitten yksi, mikä aina niissä on juutalaiskysymys, tietenkin, ilman muuta. Koska perkelehän ei vihaa mitään muuta niin paljon kuin sitä valittua kansaa, koska sen kansan kautta tuotiin se laki ja sen kautta tuotiin maailmaan pelastus Kristuksessa. Jeesus oli juutalainen ja kaikki perustuu niin kuin sinne. Niin tietenkinhän se on se suurin kohde, mitä vastustetaan sitten vihollisen taholta. Joo. Antikristus on vastakristus. Jeesusta vastaan, Kristusta vastaan. Ja tämä henki, vihollisuuden henki, se on aina vastaan. Ja sen verran voin kertoa, että vaikka voit hyvältäkin tuntua vihollisuuden voimat, haurauden henkihän tuntuu valtavan hyvältä. Se voi antaa suuria seksuaalisia nautintoja myös. Niin vihollinen vihaa kaikkia. Se ei rakasta ketään. Jos sä luulet, niin kuin, että sä saatanan kanssa vähän leikit ja oot jotain tämmöistä, niin älä koskaan kuvittele, että se on sun ystävä. Se ei ole yhdenkään ihmisen ystävä. Se on ihan tasan valmis heittää sut milloin tahansa rotille. Se on sellainen. Se ei voi muuttua, eikä se muutu koskaan. Joo. Ja nyt tämmönen ihminen niin vilpittömästi luulee, että se kokemus niin on pelastuskokemus. Mutta hedelmät kertoo, mikä se olikaan. Joo. Ja niin sitten he sanovat aina, että oma Jumala kokemus.
Mulla on oma Jumala, mulla on oma Jumala-suhde. Joo. Nämä on niin kuin niitä semmoisia ihan vakiojuttuja, mitä aina tulee. Ja sitten kun se kätkeytyy ihmiseen, niin se kantajakaan. Se pitää luulee, että Jeesus niin kuin asuu hänessä. Joo. Että tietää, että jotakin asuu, mutta se on varmaan se. Se antaa kaikkea niin kuin hyvää tämmöistä viisautta ja totuuden kaikista asioista, niin juutalaisista totuuden, uskovista seurakunnista totuuden, Jumalan sanasta totuuden ja näin. Niin mieti, että miten jos se on Jumalan aika ja todella niin ala niin kuin kirkastamaan niin Pyhä Henki tälle ihmiselle sitä, kun ei pääse synnin tunto kato sieltä niin hengittämään ollenkaan. Ja tämmöinen asia, mikä aina tapahtuu, kun ihminen tulee uskoon, kun Jumala alkaa vetämään, Jumala on pyhä Jumala, niin tulee tämä synnin tunnon herääminen. Eli kun uskosta osattomalle, joka ei Jeesusta tunne, niin on oma tunto. Niin sitten kun ihminen uudesti syntyy Jumalan voimatekona, niin se oma tunto muuttuu synnin tunnoksi. Ja se synnin tunto alkaa Jumalan hengen ja voiman kanssa sitten niin kuin toimimaan. Niin, ja Jumalan sanan kanssa ja Pyhän Hengen kanssa ja tällä tavalla pysy terveenä. Ja ymmärtää, mitä se syntyisyys on. Joo. Ja ei halua enää syntiä tehdä. Mutta niin nyt niin aina käy näiden henkivaltojen kanssa niin, että se turtuu. Se koko ajan turtuu. Ja jos menee vuosia näin, niin sitten saattaa helposti, niin riippuen persoonasta, niin hyväksyä aika monia maailma-asioita itselleen. Ja tulee niitä kauniita ajatuksia aina sitten, että niin kun on helpompi olla ei-uskovien kanssa, niin sitten puolisokin on kivempi, niin kun se ei ole uskossa. Se helpottaa sitä tilannetta, sen kanssa pärjää paremmin. Ja vihollinen voi antaa siihenkin sitten semmoista omaa kivaa potkua, kun se on uskosta osaton. Joo. Ja sitten itse ajattelee, että uskossa sitä ajattelee, että no tuokin kaveri tulee tai tuo tyttö tulee, niin tulee uskoa. Mä voitan sen Jeesukselle. Joo. Mutta näin ei tule tapahtua. Ja aina tulee katastrofi kaikissa suhdeasioissa, aina. Loputtomasti. Ja nyt niin tämmöinen ihminen, niin se on altis kaikille tämmöisille, kun esimerkiksi niin kuin CIAn oppikirjassa on, niin kuin, että kun just nämä salaliittojutut tämmöisiä, että kun kaikki niin kuin, totuuskin pitää sanoa salaliitoksi, ilman muuta. Ja maailmassa on sellaisia asioita. Niin sitten annetaan lisää oikein tulvimalla semmoisia mieleisiä valheita sitten. Ja nämä uppoaa näihin, niin ne on kuin sulavoita. Joo. Ja kun juutalaiset on Wikipediassa paljon hyvää juttua, niin kuin todellakin, niin sieltä sitten täälläkin lukee näitä Talmudkin, niin se valhe Talmud on heti totuus Talmud. Tämmöisiä ne on. Joo, täällä on se totuus. Aina mikä on valhetta, niin on sitten aina totta. Joo. Ja sitten vähintäänkin on saatanan synagoogaa, kun ei tiedetä mikä on saatanan synagooga. Se on juuri se valhehengen tyyssi ja saatanan valtaistun on siellä Roomassa, joo. Niin kuin se on aina ollut, Jeesuksen aikana se oli siellä ja edelleen on. Ja se näkyy Jumalan sanassa aika selkeästi. Joo. Kaikki tiet vie Roomaan tässä maailmassa, maailmantiet. Mutta on vain yksi tie, joka vie Kristuksen Jeesuksen luokse. Joo. Se on vain yksi tie, mutta kaikki muut tiet menee Roomaan. Joo. Niin tämmöinen uskontojen harmonia ja hurmoksellisuus, niin siellä sitä myös on. Ja esimerkiksi sitten, mä voin tämmöisen kertoa tässä kohtaa yllättäen, niin mä oon saanut kokea haurauden hengen, Pyhän Hengen niin kuin sille, että ne on ekana toinen ja sitten toinen. Ja mulle tuli ihan hirveä olo siitä, niin kuin että fyysisesti on noin lähellä. Ja minä sanoin silloin, että voi niin kuin sitä, että miten niin kuin ihmiset, että nämä helposti voi luulla niin kuin väärin. Niin ei. Hedelmistä tunnetaan. Hedelmistä tietää, mikä on mikä. Aina hedelmät seuraa ja ne on aina eri.
Ne on aina erilaiset ne hedelmät. Joo. Pyhänkin tekee vaan tietynlaista hedelmää. Sitten se tuo rauhaa, iloa. Joo. Avaa Jumalan sanan ja hoitaa meitä. Niin kuin sanonut, että semmoinen kunnon nauru ja itku ja tämmöiset näin pyössä hengessä, ne hoitaa meitä. Joo, on monennäköisiä tämän tyyppisiä asioita, mitä sitten joku saa, no se on kundaliinihenkeä. On se tämä kundaliinihenkeäkin ja kaikkea siihen. Mä tulen kertomaan niistä kyllä ja kerron hyvinkin tarkkaan, mikä on kundaliinihenki ja miten se toimii ja mitä se on. Mutta että niin tämä valhehenki on kaikkien äiti. Tämä on hyvä laittaa mieleen. Ja Jeesus niin mukavasti niin kuin sanoi aina asioista. Ja antoi kaiken näköisiä esimerkkejä aina niin kuin ihmisen elämästä tai viljelijän elämästä tai tälleen. Ja silloin kun puhuttiin sitten niin kuin riivatuista ja tämmöisistä näin, niin sitten sanovat jo, että tästä tarvii sitä paastoa. Jeesuskin tarvitsi paastota. Ja Jeesus teki ihan vaan mitä Isä sanoo. Ja nyt me vaan tehdään ihan sitä mitä Jeesus sanoo. Joo, eikö? Ja me, tiedätkö, niin uskoville sanon se, että meidän pitää olla niissä Jumalan teoissa mukana. Ei niin, että me lähdetään tekemään niitä Jumalan tekoja. Siinä väsyy ja tulee vaan ongelmia. Sen tähden on tämä aikakin on hirmu tärkeä. Mä 10 vuotta odotin ennen kuin me näitä asioita rupesin tuomaan nyt. Ja me on kantanut siitä vielä pitempään näitä juttuja. Ja saanut niin kovasti pettyä ja tappiota tullut just tämän valhehengen kanssa. Että mä oon niin miettinyt kerta kaikkia, että jos ei niin sitä ihmistä oteta niin enkelit suurin piirtein syliä kerro, että asiat ei ole kunnossa. Uskosiko sittenkään? Mutta minä pyydän, että ihminen, jos sulla on tämmöinen tilanne, niin et sä menetä mitään. Sulla on saamista vaan. Sulla on pelkästään vapautumista ja pelkkää hyvää vaan tiedossa. Ihan pelkkää hyvää. Että kun uudesti syntyminenkin on voimateko, syntien anteeksi saaminen, kun elämä pyytää oikeasti pois, niin tämä syntisyys, niin tämä on sellainen asia, että sitä ei pysty valhehenki tekemään millään demonilla. Syntisyys. Joo. Se on kokonaan pois, tiedätkö, ystävä, vihollisen maailmoista. Se ei pysty synnyttämään ihmisen omaa tuntoa. Etsikö ajassa jo muutetaan omaa tuntoa synnin tunnoksi. Ja sen takia ihminen muuttuu jo etsikoajassa. Ja kokee ekan kerran elämässä, että mitä syntiä, että mä oon syntinen. Se koko käsite on tuntematon. Ja sitten on vaan ne sanot, että se on hauskaa tietysti. Kaikki syntiä ja sitä ajatellaan kaikkia himoja, mitä on ja näin. Että sehän on vaan mukavaa. Mutta ei se siinä sitten, kun se olomuoto ihmisellä muuttuu sitten, kun omatunto muuttuu. Etsikoissa, kun Jumala vetää ihmistä, silloin voi vaan pelastua, sanoi Jeesus. Ja kun Jumala vetää, sillä se köysi on kyllä paksu, se ei ihan noin vaan niin kuin katkia. Ja näitä voi ihmisellä olla 203 kertaa elämässä ja yksikin voi kestää vaikka 20 vuotta. Ei ole määritelty. Mutta mä tulen kertomaan omasta elämästä, että mä olen nähnyt niitä ihmisiä, joilla on ollut viimeinen tuttu, olen ollut niin kuin viimeinen kaveri, jonka he ovat nähneet, niin vaikka missä tilanteissa, kun on tullut kutsuja saman tien pois tästä ajasta. Joo. Ja sitten vieläkin rankeampaa settiä, mitä on tapahtunut. Pelastukseen liittyen. Mulla on yhden kerran yksi juttu tapahtunut. Nyt sitä en kerro. Mutta nyt tämmöinen valhehengen kanssa elävä ihminen, se elää ihan normaalisti ja saattaa käydä normaalisti töissä ja näin. Mutta se aika paljon vetäytyy yksinäisyyteen ja hyvinkin paljon. Ja saattaa sitten ihan äärimmäisestikin niin tehdä. Sillä ei ole suhteita toisiin ja näin. Ja ne suhteet epäonnistuu sen takia, että kun tulee nämä narsistiset piirteet. Joo. Ne tulee justiinsa sen takia, kun koko elämänsä yli-ihminen. Mulle ei kukaan sano mitään ja mä aina oikeassa. Joo. Tulee ne narsistiset piirteet sitten
Jokainen tietää, sitten jo mitä ne on esimerkiksi. Ei tarvitse niistä enempää. Ja niin perheongelmia tulee, joo. Ja sitten mä käsittelen nyt vähän tätä maanmuotolautoshommaa, kun näillä ihmisillä sekin valhe aina maistuu tosi hyvälle. Ja nyt vaan sanon sen verran, että siihen voi uskoa ihan kyllä muutenkin. Mutta siinä on aina se, että nämä henkivallat saa, että valhetaan niin paljon ympäri, mennään överiksi, eikä ihminen sitä huomaa. Se on niin paljon, että tämäkin. Ja sitten tulee hyviä animaatioita ja kuvia ja kaikkia niin älyttömän hyvin tehtyjä, valhehengen avustuksella tehtyjä juttuja, niin vähän pikkasen tekoälyäkin viisaampi. Joo. Se on pikkutekijä kuin tekoäly, niin valhehengelle. Joo. Sen tähden, kun se ymmärtää nämä ihmisen persoonajututkin, tekoäly ei. Niin sitten, kun meissä tässä meidän lihassa on nämä kaikki himoasetukset, vähän samat kuin ne demoneita eri, niin on meilläkin nämä vastineet on tässä lihassa. Ja mulla on kiusaus niin kuin nytkin kertoa kaikennäköisiä juttuja, mutta mä yritän olla. Ei esimerkkiä liikaa tarvitse olla, mutta valhehenki luo semmoisen kuplan ja siellä sisällä ollaan ja illuusiot. Mutta sä tiedät sen, että jos sulle ei ole tullut synnin tuntoa ennen sitä valaisukokemusta, ja sen tähden niin niin kuin 99% aina siunataan taivastielle. Se on tarkoitettu näin, että siinä on muita todistajia aina. Ja sitten se sun tunnustus ja näin, niin pelastutaan. Mutta että jos sulla on niin kuin omineen päineen niin kuin tämä homma vaan niin kuin käynyt, vaan niin kuin silleen niin kuin valaistunut ja näin, niin kannattaa oikeasti niiden hälytyskellojen soihia. Tämä on ihan älyttömän vakava juttu. Ja mielellään, tiedätkö, autan. Me voisin melkein maksaa siitä, että se auttaisi mulla olisi rahaa. Joo. Niin innoissaan autan. Niitä tappioitahan on, niin. Mutta on niitä onnistumisia, onneksi niitäkin on. Mutta yleensä niin kuin onnistumisen helpotus on muita demoneita myös ihmisessä, että sitten siellä on vaan pohjalla tämä. Niin ne muut tulee vähän näkyviin erilaisilla tavoilla sitten. Joo, mutta ei mennä nyt niihin muihin. Niin on oma paikkansa sitten. Niin nyt sitten se, että no mitäs, jos ei kannat näitä, niin joku reitti pitää olla ihmisellä. Ja sen takiakin mä vihaan tätä tässä vaiheessa, niin totaalisesti vihaan tätä henkivaltaa, koska se iskee näihin, jotka ihan rikki revitty, petetty, tapettu, niin kuin, että on kuitenkin jääty henkiin ja kaikki petokset tehty ja lapsuus jo hajotettu ja isättömyys, äidittömyys, veljettömyys, kaikkia tämmöisiä, mitä voi tulla, niin se on kuin se kiljuva jalopeura, joka on siellä kyttäämässä heti saalista. Ai niin, mun piti sanoa se, mikä oli toi karhu ja kato, tällainen pyhä henki muistuttaa. Kun mä näytin sitä paperia, siinä luki karhu ja marjastaja, niin mä oon jo isissiin puhunut jotain muuta, mä enää muista, mutta tämä pyhä henki ei turhaan muistuta. Niin se tarkoitti sitä, että kun nyppylän takana on karhu ja marjastaja toisella puolella lentokoneesta, nämä kartantekijät näkee, että miten lähellä ne on toisiaan. Ja kun marjastaja ottaa metriin, niin karhu kohti, niin se ottaa sen metrin tai 2 niin toiseen suuntaan ja pitää sen etäisyyden. Mutta marjastaja ei tiedä sitä karhusta tuun taivaallista. Tällaiset on myös henkivallat. Joo. Se on hyvä esimerkki henkivalloista. Ja sitten se, että
henkivallat on ihan älyttömän arkisia asioita. Ne on koko ajan maailmassa elämissä joka puolella kaikkialla tavalla tai toisella. Ja sen takia Jumalan sana sanoo, että se kaikki näkymätön merkitsee meidän elämän, eikä tämä näkyvä. Se merkitsee enemmän kuin se, mitä me näemme, niin se, mitä me emme näe. Ja tämä liittyy ihan suoraan henkivaltoihin. Joo. Ja mä kerroin siinä esittelyvideossa, mikä oli se ensimmäinen video, niin kun esittelin näitä asioita vähän laajemmin siinä ja mietinkin, että laitaisi eetteriä täten toisen, mutta laitan sen nyt sitten kuitenkin. Ja testailin Temu-mikkejä, että kyllä tämä mikki esimerkiksi on parempi. Joo, oli vaan tuossa niinku puhelimessa oli niinku sitten se mikki kiinni, joo. Mutta se, että jos on joku reitti, niin sen takia niitä voittoja on tullut tosi paljon. Siitä syystä, että ei tarvitse mennä edes siihen valhehenkeen. Eikä mihinkään muuhunkaan. Vaan niin tapahtuneisiin asioihin, vaan siihen, että mikä on se reitti, mistä ne pääsee. Ja ehdottomasti yleisin reitti, niin mä luen sen Jumalan sanasta. Ihan siis, niin kuin ainakin minun työssä on ollut. Niin se on tämän kaltainen. Otetaan täältä, niin. Tuossa on korintolaisille. Ja joo. Tuossa on, tuo onkin Sakaria. Korintolaisille joka tapauksessa on keltaisen takana varmaan sitten. Niin katsotaan, joo, ja täällä on kynäkin välissä. Niin on vähän laittanut helpotusta, mennäänpäs tänne kirje hebrealaisille. Otetaan siitä kirje siis hebrealaisille 12 luku ja jae vaikka, lähdetään siitä vähän aikaisemmin. Lähdetään vaikka 10 eteen, 11 eteenpäin. 12 luku ja 11. Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi. Mutta jälkeenpäin se antaa vanhurskauden rauhan hedelmän niille, jotka sen kautta ovat harjoitetut. Sen tähden ojentakaa hervonneet kätenne ja rauenneet polvenne. Eli että ollaan oltu aika taistelussa. Niin ojentakaa ne taistelut Herralle, että hän saa auttaa. Tehkää polut suoriksi jaloillenne, ettei ontuva jalka nyrjähtäisi, vaan enemmän parantuisi. Tätä Isä Jumala tahtoo. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa. Mitä on viime vuosina tapahtunut? Ollut kaikennäköistä lörinää ja pörinää tullut tuolta jostakin ja on pelkkää hajotuksen, me ollaan kaikki eri mieltä jostakin ja pelkkää taistelueroja ja kaikkea ja sukuriitoja ja kaikkea. On ollut tässä, niin kuin voi sanoa, 4 vuoden aikana niin vyörymällä tullut ainakin Suomeen. Kuka sen takana on? No niin. Pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Oho. Ja pitäkää, nyt tulee sitten se reitti valheen hengelle ja kaikille muillekin. Ei aina tarvitse olla se valheen henkikään. Ja pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, ettei mikään tässä katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriötä, ja monet sen kautta tulisi saastutetuiksi.
Ja ettei kukaan olisi haureellinen tai epäpyhä niin kuin Eeso, joka möi yhdestä ateriasta esikoisosuutensa. No, sitten Paavalin kirje, ensimmäinen kirje korintolaisille 13 ja mennään vaikka 4 eteenpäin, luku 13, ensimmäinen kirje korintolaisille ja 4. Rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä, rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa eikä pöyhkeile. Nyt puhutaan siitä agape-rakkaudesta, mikä Kristuksessa on ja mikä Isässä on. Ei käyttäydy sopimattomasti ja tämä. Tässä on koodisana nyt seuraava, mikä katkeruudessa on. Ei etsi omaansa. Katkeruuden yksi näkyvin asia on, että se etsii omaansa. Ja se, mitä se etsii, voi olla aika hellyttäväkin asia. Mutta se on joka tapauksessa näin. Ja ei etsi omaansa, ei katkeroidu ja muistele kärsimänsä pahaa. Jos muistelee sitä kärsimänsä pahaa, kun on jäänyt vaikka orvoksi tai jotakin näin, että sitten pitää ruveta niin kuin hommaamaan niitä. Tähän fyysisesti ruveta hommaamaan. Että mulle kuuluu. Mulle kuuluu, koska mä oon näin rikkirevitty, niin mulle kuuluu tämä ja tuo ja tämä ja tuo. Mulle kuuluu. Se on sen juuren kasvun merkki ihmisen elämään. Ja sitten vaikka niin kuin näin, että nyt on mun vuoro. Ei enää ikinä mulle. Nyt on mun vuoro, on yksi koodisana. Ja reemasana taas näihin asioihin täällä näin, kun ihminen parantuu näistä asioista on. Ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaansa. Ja niin tämä reitti tälle valehengelle tai muille hengille. Pitää myös muistaa, että voi olla ihan joku muu henki, ei tarvitse olla valehenki. Ja niin sille on reitti sitten, valtatie, sen hajotetun, rikotun ihmisen elämään. Ja nyt on paljon tämmöisiä niin kuin uskoviakin, jotka lähtee sitten hoivaamaan näitä. Ne hoivaa sitä katkeruutta, kun se on suloinen kissan pentu. Se on todellakin suloinen kissanpentu. Ei katkeruus ole semmoinen, että känkkäränkä ihminen ja vaikka mitä. Ja saattaa se joskus olla vähän kateellinen ja näin. Ja semmoinen niin kuin vihainen ja näin. Ei, se on suloinen. Tosi lutuinen. Ja se on kissanpentu. Mun täytyy saada nyt sitä kermaa. Jos mä en saa, niin mä hajotan ton jääkaapin. Kuitenkin sitten. Tai revin nuo ovet tosta noin auki. Että saan sitä kermaa sieltä. Eli lähtee tekoihin, että on saatava. Tulee tää tämmönen hiipii elämään. Ja silloin ihminen on jo vähän niin kuin sairastunut siihen. Ja sitten alkaa saastuminen. On väärään puolen kameraa kahtonut. Se kamerahan on tuolla toisella puolella. Mä oikealle kahtonut, kun vasemmalle olisi pitänyt kahtoa, kun teitä kahtelisi silmiin. Okei. Niin se tulee niin kuin uskovan elämässä. Tulee reitti niin kuin vihollisen työskentelylle tämmöisestä. Ja sitten ei huomaa sitä itsensä sen takia, kun on niin rikki. Ei ole mitään työkalua niin kuin ymmärtää, että mitä tapahtuu. Ja sitten siihen saattaa tulla vielä niin kuin juoksuttajia mukaan. Mutta hedelmä taas aina on huono. Vaikuttaa alkuun todella hyvältä ja kaikki niin kuin, että tulisi lääkettä, niin eipä sitten tulekaan. Ja sä oot kokenut tämmöisiä asioita. Se on ilonpilaaja muutenkin.
Henkivalot on aina ilonpilaaja. Aina kun ihminen kokee elämässä pärjäävä, sitten taas pudotetaan. Joo. Hyvä suhde näin, niin jo taas meni pilalle, niin ja aina sitä tätä. Monet väsähtää, rupeaa ryyppäämään. Aatu alkoholisoituu, ei jaksa enää. Tulee epäonnistumisen niin paljon. Ja ajattele, kun mitä hyväsydämisiä ihmisiä, kultaisia ihmisiä. Ja auttavat toisia ja joku ajattelee, että on uskossa ja eikä yhtään näitä menee kahta tietä. Ja sitten sellainen, että vihollinenkin pyrkii aina johdattamaan vastaamaan niin sanotusti rukouksiin. Silloin kun Jumala ei pysty, niin pyhyytensä tähden vastaamaan, kun ihminen elää synnissä, synti teille, niin vihollinen sitten vastaa, sitten ajattelee, että sillä tiellä, niin että tämä oli Jumalan niin kuin vastaus, kun on pyytänyt jotakin. Ja sitten oikein todistuksena sillekin kumppanille sitten, niin joka ei lue edes uskossa, että tämmöinen Jumala mulla on. Mutta se asia päättyy myöskin huonosti. Ja Jumala ei ole sellaisten asioiden takana, että siitä tulisi kaaosta ja päättyisi sillä tavalla niin kuin aina uudelleen huonosti. Ja aina niin kuin kaikki vaan kestää pienen hetken ja aina ajo suhdemarkkinoilla. Ja sitten saa niin kuin itseltänsä kysyä, että no moneskohan se puoliso nyt on, niin kuin Jumala on antanut. Tai näin. Mutta se, että niin elämä vaan menee. 10 vuodet menee. Mä muistan, kun me sanonut, että kerran tapasin tälle, että oli mennyt melkein 60 vuotta. Useita avioliittoja. Ja aina sama kaava, kun ne loppuu. Ja sitten kun tämä ihminen huomasi, sitten sielunhoidossa tämä asia niin kun hänelle kirkastui niin ihan täysin ja hän vapautui asioista näin, niin sitten kun näkee kaiken. Ja voi hyvänen aika. Ja miten hyviä on ollut ne miehet yhdellekin naiselle, niin miten hyviä sanoa, että miten hyviä ne miehetkin oli. Hänelle oikein niin kuin, ja mitä hän on tehnyt. Kun ei tarvinnut niiden miehien kuin tietyllä tavalla toimia, niin se haava, mikä oli lapsena lyöty, niin lävähti niin kuin ovet auki selälle. Ja se oli siinä. Ootko sä sanonut, että nyt on mun aika? Mulle ei enää ikinä tehdä. Mun aika on nyt. Ja niin ootko sä joutunut niinku taistelemaan yli paljon, jos sut on aina petetty? Se on rikkirevittyä, se on voinut tapahtua lapsena. Mä sain kokea sellaisen asian, että kun yksi mainitsin esittelyvideossa, niin nauhoitettu rukous. Niin siellä yhdessä kohti, kun mä olin sitten, niin minua hoidettiin. Mä olin sängyssä selälle ja kulket päässä ja sitä sieluhoitorukousta, niin kuuntelin eteni, niin pyhä henki toimi täysillä ja enkelitkin teki työtä. Ja hoidettiin minun lapsuutta ja mä ekan kerran elämässä kokenut tämän. Mä koskaan kokenut aikaisemmin. Mä tiedän, että mun vanhin sisko esimerkiksi operoi tämmöisten asioiden kanssa ja Petania koti, joka on siellä Sastamalassa, niin on tosi armoitettu näissä jutuissa. Mutta mä en ole koskaan näitä oikein ymmärtänyt. Mutta nyt mä ymmärrän. Tuon ensimmäisen kokemuksen tässä iässä 52V, niin kun vietiin se pikkusaku. Ja mä sain itse kuttua sitä, että tuu pois. Ja se oli tämmönen, kun pedofiili yritti raiskata minut. Ja sain ajaa törmäysautoilla, niin oli tämmönen Tivoli-juttu niin siellä kaupungissa ja niin lapsena ja antoi ilmatteeksi ajella niille. Ja sitten yhtäkkiä olikin ovi lukossa ja niin siinä masturboi. Ja sitten olisi pitänyt pyllistää hänelle. Ja siinä niin kun en ollut sille ihan eilisen teeren poika, niin lensi joku ikkuna läpi joku tuoli ja sitten huusi sinne, tulkaa auttaa. Ja mä muistan, kun sanoin, että jaa taasko sinä? Eli tätä oiretta oli ollut vähän aikaisemminkin. Mutta
nyt saattoi tulla ne potkut silloin, jos oikein muistan. Mutta mä sanoin, että te mun vanhemmille kertoo, ei poliisille, ei kellekään. Häpeä oli niin tolkuttoman suuri. Ja se henki, mikä siinä tuli niin kuin omaa miehisyyttään pikkupoikana, niin tämä niin elämässä tullut mukana. Sitten mä en ole koskaan ajatellut sitä sen enempää. Mutta nyt sitten, niin kun oli tämmöinen hoitohetki, niin tämä profeetta sisar niin sanoi siinä, että Saku, että älä nyt säikähä siinä nauhalla. Älä nyt säikähä, että sanon tällä tavalla, että koko Saku ei ole uudesti syntynyt. Että osa Sakusta ei ole uudesti syntynyt. Että älä säikähä. Joo, en säikähtänyt. Ja sanoi, että tämä asian suhteen enkelit tekevät työtä ja näinhän siinä kävi. Ja vietiin sinne huoneeseen ja sitten kutsuin siellä, eli se oli se huone, sama huone siellä, missä mulla oli tehty se asia. Ja mä olin sitten niin sanotusti turvahuoneessa tai jossain toisessa huoneessa ja mä sain kutsua ja pikku Saku tuli sieltä pois turvaa. Ja sitten kokonaan hävitettiin se osa menneisyydestä. Se huone hävitettiin ja se lähti sillä tavalla pois vaikuttamasta. En tiedä millä tavalla se on kaiken kaikkiaan vaikuttanut, mutta me ei nähdä itsestämme näitä kaikkia juttuja. Ja niin se, että mikä merkitys on niin kuin tämmöisilläkin asioilla. Ja se, että jos sua on niin kuin lapsena rikottu, sun koskemattomuutta on loukattu ja tällä tavalla näin, niin nämä on viholliselle hirmu semmoisia niin kuin helppoja reittejä mahdollisesti aina. Ja jos sä oot niin kuin tämmöisistä asioista vapaa, sä oot niin kuin palvelet Jeesusta ja tykkäät niin kuin auttaa ihmisiä ja olla sielunhoitaja näin, niin tässä sulle vähän välineitä myös nähdä näitä asioita ja välineitä tulee myös sitten lisää. Mä katsoin, että tuossa on niin kuin 1,5 tuntia nyt mennyt. Niin tämä kokonaisuus näiden henkivaltojen tapa toimia. Mutta yksi asia pitää sanoa. No, tämä menee sitten lämään 2 tuntia, otan osaa. Mutta prajehuettana pahe. Niin eräs tyttö tuolta Länsi-Suomesta, mä olin itse Itä-Suomessa, Länsi-Suomesta, niin hänen polkupyöränsä varastettiin ja me tällä tavalla tutustuin Facebookissa häneen. Ja mulla on sitten ollut tuon varastossa niin hyvä vaihtaripyörä ja mä en selän takia sillä ole pystynyt polkea ollenkaan. Ja mä annoin tämän pyörän sitten tälle tytölle, että pääsee kouluun, kun oli koulumatkaa sen verran, että kävelen liian pitkä matka. Ja sitten tämä alkoi avautua tämä tyttö elämästään mulle sitten tässä yhteydessä. Ja hän kertoi, että hän oli mielisairaalassa. Ja mitä hänen kotona oli tapahtunut. Se oli tavarat lennellyt. Ja demonit lennellyt, tavarat lennellyt. Ihan kauhua tapahtunut. Ja hän psykoosiin meni niistä asioista ja joutui sitten mielisairaalaan. Ja selviytyi siellä mielisairaalassa oma aikansa. Ja sitten palasi toiseen asuntoon ja toiset haki sieltä tavaroita, mutta ei ollut mitään menemistä niin kuin samaan asuntoon enää pelon tähden. Ja nythän tässä mekaniikkaa tulee. Pelko on yksi. Ja se, että henkivallat on ekana aiheuttanut hirmuhärdellit niin kuin tälle tytölle. Jos sä tyttö kuuntelet tätä, tai nuori nainen, jos sä kuuntelet nyt tätä, nyt sä kuulet, mitä sun elämään on tapahtunut. Ja me ollaan rukouksin muistettu sua tosi paljon. Ja se, että sä oot siellä, missä on se saatana valtaistuin. Ja siellä sitten susta tuli narkomaanikin. Tuu hengessä pois. Mielellään autan. Ei näin tarvitse polkupyöriä lähettää. Nyt pitää saada elämä takaisin. Mutta me kerron sun tarinan tässä. Niin se, että
me kysyin sitten, että onko sä ollut tekemisissä niin kuin tietäjän tämmöisten niin henkiparantajien ja muiden tämmöisten kanssa. Terveiset Sami Minkkiselle. Niin, ja kunnia Jumalalle, mitä on tapahtunut. Joo, hienoa. Se, että tämä tyttö oli äitinsä kanssa käynyt tietäjien luona, medioiden luona. Ja se on se aika hyvä paikka sitten alkaa sattua ja tapahtua. Joo, ikävä kyllä näin. Ja nyt oli tämmöiset tilanteet sitten, että oli todella niin kuin rankasti käynyt ja koulutkin siinä katkolla. Ja nämä siis tapahtui vähän tutustumisen jälkeen. Niinhän se oli. Joo, nyt mä en muistin tarkemmin. Että oltiin niinku kirjoiteltu Messengerissä tai jossain. Sitten hän olisi olla minun yhteydessä näistä, tiesi, että me ymmärrän näiden päälle. Ja näin. Ja sitten tämä taktiikka, mitä valhehenki organisoi, niin hän käytti tässä kohtaa sit sitä tietäjähenkeä, joka pystyy jäädyttämään tilanteet, luomaan kauhuja ja jäädyttämään ihmisen sosiaalisuuden ihan niin kuin ihmisen niin kuin patsaaksi. Pitkä aikaa mä itse koin sen. Ja kokouksissa vielä. Ja heti tiesin, että oli tietäjähengestä kyse. Sitten tämä kauhu, mutta sitten antaa hurmoksellinen tila. Ja silloin sitten tuli taas tämä demoni, joka esitti Jeesusta hänelle. Että nyt hän on saanut kohdata Jeesuksen ja tuli valtava rauha. Joo. No, elämä siinä sitten lähtee jatkumaan, niin baareissa ryyppäämistä ja kaikennäköisiä avosuhteita ja näin. Niin se hedelmä alkoi kertomaan, että olikohan tämä sittenkään niin kuin ihan Jeesus. Ja sitten neuvoa häntä, miten koetellaan, niin sitten tämä kyseinen Jeesus, että ylistääkö se niin kuin Jumalan karitsaa, että Kristus on lihan tullut Jumala. Niin eipä ylistänyt ja tuli hämminkiä ihan siitä asiasta ja heti paljastui, että ei ollutkaan oikea Jeesus. Sitten tuli toinen Jeesus ja sitten kävi vielä samalla tavalla ja sekin paljastui. Mutta kolmas tuli jo sitten jollain muulla tavalla vähän vakuuttavammin ja näin. Ja minua ei enää sitten kuunneltu. Siihen loppui niin kuin minun kuuntelu. Ja sitten vaan sain kuulla miten mahtavasti hänen elämänsä on johdattunut. Ja se Jeesus oli sanonut katolisen kirkon papin nimenkin ihan oikein ja sitten osoittanut sinne ja sieltä sitten yhtäkkiä kas kummaa tämä pappi tiesi koko hänen elämänsä. Ja tässä nyt tärkeä juttu, mitä aina käy myös. Niin nyt kun tämä oli kauhulla täytetty ihminen ja sitten ne asiat tuli käsitelty, niin pappi sanoi, että jos sä opettelet nämä latinankieliset lorut, ne pitää opetella ulkoa ensinnäkin vaatimus, ja toinen, että 4 kertaa päivässä pitää ne litaniat käydä läpi, niin sillä tavalla pysyy sitten paholainen pois. Eli orjuutti hänet. Kun Kristus vie vapauteen, niin hän orjuutettiin siihen. Ja niin hän sitten vaan niin tunnollisesti niitä ja sitten opiskelemaan ja näin. Ja näin vihollinen sai hänet sitten ovelasti niin koukkuun. Ja jos kuulet, niin näinhän sulle kävi. Ja sitten taas ne hedelmät alkaa myöhemmin kertomaan, kun mennään Paavia moikkailemaan sinne ja kaikki hyviä asioita tapahtuu näin, niin sitten alkaa sitten niitä huonojakin juttuja tapahtua. Se Jeesus saa johdatella vähän asioita. Ja se valheen henki osaa pikkasen niin kuin
tehdä juttuja. Ja sitten päätyy siihen, että sä oot niin kuin siellä narkomaanina. Joo. Luurangoksi muuttumassa, langan laihaksi. Luuta ja nahkaa. Elää tuhlaa sillalla elämää ja tule hengissä vaan pois. Hylkää se kaikki, tule pois, saat kyllä avun. Ja pääset vapauteen ja oikeaan elämään takaisin. Joo. Ja niin tämä, että tämmöisten henkivaltojen keskellä me koko ajan elämme ja ihmiset ovat eläneet. Ja saat tällä tavalla työkaluja. Ja jos tykkäsit nyt tästä videosta, niin tykkää nyt sitä tykkäysnappia ja jaa ryhmissä vaikka tuolla rukousryhmissä ja missä hengellisissä ryhmissä tai sitten ystävä, jos et ole uskossa. Niin tämä saattoi puhuttaa sua ihan yhtä lailla. Ja Kristus Jeesus on sulle se vapauttaja. Sä kun uudesti synnyt, sä samalla vapaudut kaikesta. Joo. Saat ihan kokonaan uuden elämän. Ja uuden alun ja elämän ja toivon, uskon ja toivon elämän tarkoituksen. Miksi olemme täällä. Yhteys Jumalaan tulee takaisin. Joo. Kiitos Herra Jeesus, että saan siunata kaikki kuulijat, ja, jotka ovat nämä asiat nyt kuunnellut. Ja kerta kaikkiaan, että autat heitä ja valaiset loppuun asti. Ja tämä prosessi, että tämä on vasta nyt alkanut, että se prosessi saa hyvästi edetä eteenpäin. Ja kiitos, että johdatat niitä uskovia, jotka ymmärtää nämä asiat. Eikä viekään toiseen suuntaan, vaan ne ymmärtävät. Ja kiitos siitä, että saa myös palvella uskovia tällä tavalla, antaa näitä työkaluja niin henkivaltojen tuntemiseen. Ja kiitos rakas Jeesus siitä, että meillä on annettu Suomessa aikaa, tämä 5 vuoden aika, armon aika. Ja kiitos siitä, että ystävät alkaa näkemään, kuulemaan näitä samoja asioita, enemmän ja enemmän näitä alkaa tulemaan. Minä olen vain yksi palvelija ja meitä saisi olla tosi paljon, mutta ei ole varmasti isoa määrää. Ja Elia henkeä aletaan vuodattamaan ja kaikkia mukavaa asiaa on tulossa. Mutta myös tämä maailma vajoaa niin kuin kaikki on. Näemme, mikä tilanteet on nyt Suomessa ja mitä Euroopassa, mitä on kaikkialla globaalisti. Ja tulen myös niitä käsittelemään näitä asioita, maailman tapahtumia näitä asioita. Ja kertomaan niin niitä omia totuuksiani, mutta myös perustelemaan. Joo. Että tiedätkö, israelilaiset oli sellainen kansa, että niitä aina kysyttiin, mitä tapahtuu oikeasti. Että ihmiset näkivät paljon valhetietoa, tämmöistä ne eivät tienneet, että mikähän on totta. Niin israelilaiset aina käytiin kysymässä. Joo. Heillä oli sellainen armoitus nähdä. Ja Jumala heille antoi ne näkymät. Jeesus on heille ne näkymät, että näin. Ja niin tässä on tapahtunut viime vuosina semmoisia asioita. Tuli semmoinen yksi juttu tuolta, niin mikä 5 vuotta aikaisemmin mulle sanottiin, että mulle ei saa siihen olla mitään osa-aika-arpaa. Ja varota kansaa. Ja minä sitä tein. Ja meni välejäkkiin ja kaikkea. Mutta sen verran tästä vielä pitää sanoa siitä niin pallosta ja lautashommasta. Kun sekin asiahan meni just siihen pisteeseen, minäkin olen kuullut, että ei edes pelastu, jos ei usko siihen. Ja se, että on niin pahassa valheen vallassa sitten, kun ei tommosia asioita usko ja tiedä, että ei ole pelastusta. Ja tätähän se valheen henki juuri tekee. Joo. Jeesuksesta jo pelastus siirtyy tommosiin asioihin. Kun yksin pelastus on Kristuksessa ja hänen ansiota, hänen työtänsä. Golgatan keskimmäisellä ristillä hän antoi henkensä, vuodatti verensä. Että me saisimme elämän. Halleluja. Että me saisimme elämän. Me ei tarvikaan kuolla. Me ei koskaan kuolla. Ja niistäkin tuun kertomaan sitten, kun on niitä on kuollut niin ja nähnyt vähän sitten, että kun henkenä tuolla mennyt, niin sieluni, miltä näytti. Mutta en nyt kerro. Ja tulevissa videoissa tulee, niin nämä on mielenkiintoisia juttuja oikeasti, mitä tulee. Ja hirmu tärkeitä juttuja. Mä tiedän, että nämä kiinnostaa ihmisiä.
Ja nyt niin kuin huomasin, kun rukoilin, niin heti muistutettiin jo rukouksessa jostain asiasta. Ja se tuli sanottua. Ja saan siis siunata teidät kaikki Herran Jeesuksen nimeen. Jeesua Hamashiva, Jeesus Messian nimessä. Olkaa siunatut, olkoon rauha teidän kanssanne. Aamen. Ja palataan tulevilla videoilla. Nukutaan hyvin. Nyt oli tiistai ja kello on 10. Aamen. Moi moi. Ja siis tässä vielä tulee viimeinen laulu kyllä näköjään. Joo. Niin se on sitten nimeltään Hyvä on, että yhdessä voimme. Ja tää on Via-yhtyeen taustoja, mutta tähän on lisätty rutinaa, että tätä voi käyttää. Eli lakia pitää noudattaa, teostolakia ja tämmöisiä kaikki pitää noudattaa. Niin se ei ole enää se alkuperäinen siis. Joo. Ja se jossain keskivaiheella kuuluu se rutina sitten vähän kaikki, mutta ei se haittaa. Okei. Tämä laulu lauletaan yhdessä. Hyvä on, että yhdessä voimme tuoda kiitoksen Herrallemme. Hyvä on. Joo, okei. Katsotaanko näin, niin ai niin, ja mehän sitten pitää yrittää soittaa kitaran. Niin joo, ja tähän kuuluu se kapo taas toki. Jossain mie sen näin tässä. Tuo. Joo, niin niin tulee kapotaasto tänne. Niin. Nämä muuttuu sitten toki niin kuin jatkossa just silleen, tulee myös niitä osioita, että lauletaan enempi lauluja ja me kirjoitan sitten edellisen videon niin kuin loppuun, mitä lauluja mahdollisesti jos silloin tulossa ja sitten siinä videon alla lukee tai näin, niin kuin siihen otsikkoon laittaa, niin kun tämäkin on niin kuin lopun ajat 2 ja näin, ja sitten lukee suluissa siinä, niin valhehenki. Ja laittakaa ehdotuksiakin kaikkea. Et näistä lauluista esimerkiksi, mitä lauluja haluaisitte myös laulaa mukana. Ja mä pyrin tekemään, näin vaivaa tässä, tässä nauhoitus, miten lujaa joku soi ja hiljaa soi. Ja haluan soundia ja tämmöisiä saa silleen, että on mukava laulaa yhdessä. Joo. Ja joskus vaikka suoria lähetyksiä, jos porukkaa silleen tulee, jotka haluaa, niin vietetään vaikka joku sunnuntai, niin lauliskellaan ja kirjoitatte sinne lauluja ja sitten sitä mukaan, kun kirjoitatte niitä, niin lauletaan. Ja kunnia Jumalalle. Mutta hyvää yötä, Jeesus myötä ja palataan seuraavalla videolla ja tähän lauluun sitten loppuu tämä video. Hyvä on. Hyvä on, että yhdessä voimme tuoda kiitoksen Herrallemme. Hyvä on, että elämä toivo onkin apuna matkallamme. Viha on pois. Hyvä, on sydämen jossa rauha taivainen hallita voi. Hyvä, että ruumis ja sielu ovat uhrattu Kristukselle. Hyvä on, että poissa on pelko, vaikka taistelu on osamme. Hyvä on, että sydän on puhdas.
palataan.